Mä oon menossa välkkeelle. Tuu mukaan. Moi Sonja. Moi Tiina. Olisiko sulla hetki aikaa jutella kokemusasiantuntijuudesta? Juu, jutellaan vaan. No niin, puhutaan hetki kokemusasiantuntijuudesta. Tehän kävitte siihen koulutuksen. Kerrotteko, mikä on kokemusasiantuntija? Kokemusasiantuntija tietää, millaista on sairastua ja sairastaa. Ja millaista on olla hoidossa ja kuntoutua. Kokemusasiantuntija voi olla itse sairastunut tai sairastuneen omainen. Kokemusasiantuntija kääntää omat vaikeatkin kokemukset voimavaraksi. Kertomalla tarinaamme autamme muita. Mitä kokemusasiantuntija voi tehdä? Kokemusasiantuntija voi olla mukana palvelujen suunnittelussa, arvioinnissa ja kehittämisessä. Tai kokemuskouluttajana tai työparina ammattilaisen kanssa. Tai vertaisneuvojana tai vertaisryhmän ohjaajana sekä tukihenkilönä. Sonja, millainen on sinun kokemuspohjasi? No, sairastuin skitsofreniaan 7 vuotta sitten ja olen ollut psykoosissa 2 kertaa. Ja nykyisin sairauteni on hyvässä hoitotasapainossa ja pystyn kokemuksillani auttamaan muita. Minulla on todettu myös ADD eli tarkkaavaisuushäiriö. Ja mielestäni sairauden ei tarvitse määrittää sitä, kuka sinä olet tai millaista elämästäsi voi vielä tulla. Entä Tiina, kerrotko sinun kokemuspohjastasi? Mulla todettiin 2-suuntainen mielialahäiriö 2005. Ja siitä meni monta vuotta ennen kuin löytyi oikeanlainen lääkitys ja tasapaino elämään. Mutta nyt tilanne on sen verran hyvä, että voin käyttää kokemuksia muiden auttamiseksi. Niin haluaisin tuoda toivoa niille ihmisille, jotka on tällä hetkellä elämänsä syvimmässä kuopassa. Sieltä pääsee pois ja rankoistakin jutuista voi selvitä. Kiitoksia teille. Kiitos. Kiitos.